tänään olemme menossa Niiralan ABC:lle hakemaan tatua. Jolo. Mersu koskee. Loppu Mersukoskilta pokka kesken. Säppä saata nyt ulos alla rautatieaseman kohdalla. Almost crash head. Vittu ajoo oikeus. Jep. Ja äitis. Se kuuluu se. Hyvä. Pitääkö sitä tuolta kiertämään saa? Miten? On se. Yleensä sä teet taas tuoltakin juosta. Eipä heilusta kukka huoraan. Tau Tamir! Tule taku tänni! Mitä tuolta kahta tuli? Oo, keräilit. Tummopedi Jonne hiilastus Maximus. Palaa. Ei sille palannut vihreät. Ai ei. Varo huoria. Koska äitiys. Swag. Musta neekeri hiaisia. Silloin kun tultiin. Epicness. Epicness parikakko. Jep. Oliko taas yksityinen video? Vitus. Miksi ois? Kohta mainittaa, kun oli painat sinne vaan. Se on PMG-pesivulla. Ei, testasin. Kirjoitat sinne mikä se oli? Epicness. Epicness. Koodini ehti, ei löydy. 9 viersi. 9? Kolmannes ylimpänä. Minä kun katsoin niin 16. No se ei päivitä päälle niin Epicness löpöroska. Kommentoitko? Hashtagin joo. Vittu kerran palvettiin pyrkässä. No vittu ei tuu se. Vittu se tuu. Viitu tilaajia 37. Varmaan enemmän kuin passit pelissä. Oi, kyllä buronaa. Liittymispäivä 2.7.2008. On mullakin eka joskus. Ite Jooni 09. Ehkä joskus 09, mutta se on vittu, en musta tosiaan sitä käyttää. Tuo on ihan sulnattiin Googletin mukana. Mahtuu vitun helposti. Mitä oot vittu hönkinyt, kun ei tämä ihan kuulu. Me kattaa videolle tän eeppisen parkkeerauksen. Voit antaa sitten mulle Miksi editoitavaksi? voidaan pistää sponsoriksi olevimaan kaikkea Mazda ja Samsungia ja Golfia. Käyttää Mazda ja Samsungia. Veikkaus on meidän sponsori. En näytä, että on Veikkaus. Me vaan maksetaan, niin voi vittu. Hei, Emilö! Vittu vastaako, siis tulevaisuudessa tilaisuus vähän.
Mitä? Se televisio. Kaukovainio. Nyt mennään tappamaan vituusti huoria. Vituusti huoria sutel. Jos mä näillä rappusi, enkä mene, työ menette sieltä. Pari huoraa spotted. Vitu homo. Huomiseksi on töitä laittaa tämä vittu. Tänne oli kirjopostia. Pornolehtiä. Testissä olisi tämmönen tuplan king size patukka ja tämmöstä Coca-Colaa. Ei vittu, tulikohan? Pitäisikö minun soittaa sitä? Soitti kyllä sinun kyllä. Soitit sä sinne? Häh? Soitit sä sinne? Ei vittu, kun... No varmaan mä muuten kysyisin. Vittu kun... Niin, lähetin viestin. Vittu kun sä kuulat rauhaa älä. Nyt on tähän Xboxiin pitänyt saada niinku aina kun tekee uuden akkun, niin joku Niin, kuukausi. 3. Kyllä. Mutta 3 vai 5 kertaa? 5. Niin miksi tuossa tänne ei lue? Aasia raistunut sitä niin. Koska ei sillä kartulassa ollut nettiä Xboxissa. Tulee vaan, että ilmainen Windows Live, niin sitten yrität mennä Liveen, tulee, että sun akkonilla ei ole oikeuksia tähän. Xbox. Täyttä paskaa. Vituusti nappeja. Tarjo. Tysmy. NT. Miksi kukka vähän kieltä? Niin miksi tuo aina tuolla? Kerro vaan aina Suomessa, sit se on taas English. Sillä alkaa aina tuosta Xboxia. Vaskele. Nyt kun vuosta. Ykkaa ja koo. Jolo Tuo jolo. vois vaihtaa kameraa kesken kameraa. Niin. No vittu. Otit kuvan huora. Ei tää vasta kuin 10 min pitkä. Eipä vissi. Ei tarvi. Jää muuten vituusti yksityiskohtia näkemättä. Uskallanko mä soittaa? Soit. Minä haluan kun Kajari. Hyvä dokumentti, mut tuli ääntä videolla. No linja varattu, mitä tämä on? Joo. Änääri paskaa. Mistä tuet tullut P-mäkki? Kun on gangsta shittiä sulla eli. Joko kuulit? Halo, niin sitä vaan, että saatteko te tuon minun pizzatilauksen tänne Kuninkaan kadulle? Kuninkaan katu. Siinä on soipa Pesiria. Anteeksi mitä? Tämä on kuskinumero. Niin. Joo, ja tässä on EU. No niin, eli enkö mä voi tilata tästä? EU pitää olla tässä. Etkö sä- Tässä on Pesiria. Etkö sä voi tästä niinku lähettää niille, että pistää semmonen Anteeksi, kiva? tämä on kuskinumero. No mistä minä saan sen oikein numero? Kuskipuhelinumero. No kuski. Anteeksi. Juu, no pitää vissi ehtiä joku toinen numero. No olikaan. Niin, vähän hyvä. Heippa. Ebi. Tämä on kuskinumero. Vittu, missä sitten se oikein numero? Ei sitä oo. Kohta soitan Milan reissuilta tänne. Kuski täällä, kuski. Tuolla. Mila Mari. Helvetin hiki on. No niin, nyt täällä ei ole enemmän. Peniksessäsi. Musta. Ei tullut mistä. Mutula omistaa Mangiare Bene.
Terveisiä Fonekta Kalle. Ollaan vaan siellä Miraamarin nettiin. No sieltä mä otinkin. Mutta Fonekta Kalle. Miramarikeskus näin laita. Joo, täällä Kuninkaan katu 23 A4 sentilaisin kinkkuslaamikebabiksi. Tuolle kuljetuksella me tulee hakemaan. Kuljetuksen. Valitettavasti tällä hetkellä meillä ei ole kuljetus. No, mikäs vaihtoehto se sitten semmonen? Ei oo, mennään tänä sanoa. Ei oo, hän pystyy. Juu. Koska se on... No eikä se mitään. Kiitos moi. Joo, moi. Hakemassa. Olisitko hakemassa? Ja vittu pitäisikö? Kyllä, soita uudestaan. No, Ei oo sinä pitkä. käytät matulla. Juu, niin Oot sinä kato kun dokumentti- käyt. Miksi et? Siksi. Oi vittu minä eikö kävelisi. Ei oo pitkä Ainakin matka. 300 metriä. Ei, mä ostelin kiinni, kun nettiin löysi tästä. Jolo, jolo. Minä vittu vain. Yeah. No niin, mä tellaisin sen kinkkuslaamikebab-pizzan. Mä tulen hakemaan sen sieltä käy. Kinkkusalami. Kebab. Pizza. Juu. Ja toi takia. Niin tuu 15 minuutin päästä. Okei. Juu. Kiitos. Ebin onnistui. Ihme, että se on